Dance with me, Satan. Yhtyömme 11-vuotispäivään. Bingo! Se tuli täysin oikeaan. Tästä bingosta häviää aina. Niin, se että bingossa voittaa joskus, mutta olemalla Black Magic Sixissä on hyvä, että tulee joskus hyvä juttu. Ja se tuntuu jo voitolle sen takia, koska se on meidän oma elämä bingoa. Ja se tuntuu enemmänkin venäläisen ruletille monta kertaa, niin kuin tästä kollegasta voi katsoa. Mutta ei se mitään. Mennään kohti uusia vastoinkäymisiä. Saatte pois sen auton. No se on. We'll be right back.
Vissiin meidän bassolinja systeemit meni vähän liian murinaksi, en tiedä.